Terveisiä Helsingistä. Helsingin salaisuus on se, että täällä pääsee julkisilla liikkuun todella, todella helposti. Julkinen liikenne on reitti paratiisiin. Täältä löytyy tosiaan monia erilaisia vaihtoehtoja, muun muassa juna, bussi, metro ja taksi. Helsingistä löytyy myös Suomen suurin lentoasema, Helsinki-Vantaa. Nyt mä oon täällä Eliel Saarisen suunnittelemalla päärautatieasemalla, joka on yksi kansallinen ylpeyden aihe, sillä sitä pidetään yhtenä maailman kauneimmista rautatieasemista. Jo vuodesta 1919 junamatkustajia palvellut asema on aina ollut enemmän kuin raiteiden alkupiste, ja se on tänäkin päivänä maan vilkkain rakennus ja ikoninen kohtaamispaikka, missä viihtyy. Mä otan nyt täältä rautatieasemalta junan Pasilaan ja lähden Helsingin messukeskukseen I Love Me-messuille. Moikka!